Ilon ja onnen päivä. Räntsi laajenee. Tosiaan ollaan ostettu vähän lisää maata, peltoa ja mettää. Pellothan meillä on ollut jo vuokralla, mutta mettä tulee nyt uutena lisänä tähän komboon, niin voitais mennä vähän metsästään noita rajapyykkejä, että löydetäänkö niitä jostain. Ja mettähän on tämmöistä hienoa koivikkoa. Ei tätä nyt ole kuin parisen hehtaaria tässä, mutta on kuitenkin. Täällä on tämmöistä, on tää nyt 30 senttiä halkasijaltaan olevaa koivua pääsääntöisesti ja on täällä ihan tukkipuutakin jonkun verran. Mutta eka lähtee toi kulma etsii tuolta, että mitä sieltä tulee vastaan. No sehän on tuolla. Eka kulma löydetty. Toinen olisi sitten jossain tuolla suunnassa. Tosiaan me ollaan aika pitkään näitä maakauppoja yritetty järjestää ja nyt siihen vihdoinkin pystyttiin. Tää on ollut aika haastava projekti, mutta nyt onnistui. Mitään eläkesäästömettää tästä ei ole tulossa, että tarkoitus on kaataa tästä jonkun verran puita pois ja tehdä sitten hevostarhaa lisää ja jatkaa vähän hevosrataa, mikä viime kesänä tehtiin tohon, niin sille vähän lisää pituutta ja sellaisia suunnitelmia nyt olisi tälle. Ne ketkä ei vielä tiedä, niin meillähän siis tosiaan ravihevosia on sitten useampikin täällä tontilla, niin ne vaatii tilaa. Saa nähdä löydetäänkö täältä rajapyykkiä. Täällä se pitäisi jossain olla. Huutakaa hepi, jos näette. Se voi olla myös joku iso kivikin, mikä on todettu, että ei liiku mihinkään suuntaan. Niin voi myös olla sellainen. Ja yleensä ne melkein onkin noin vanhat pyykit. Sellaisia, mitä on ymmärtänyt.
Eipä näy. No, löytämättä se nyt jäi tällä kertaa ainakin, mutta tossa se jossain oli. Tämähän tosiaan on suoraan meidän tontin rajalla tää Uusmaa, niin tästä on helppo jatkaa nurkkien rakentamista. Tosiaan tuolta tulee nyt se viime kesänä tehty hevosrata ja menee tonne mutta tosiaan tonne sen voisi jatkaa ja sieltä sitten tuolta kiertämään laitumeen. Teille saa sitten vähän lisää tilaa. Lisää tiluksia. Tää tosiaan on sitä peltoa, mikä on ostettu. Siellä pojat nauttii olosta. Mennään tonne toiseen päätyyn kattoo mitä sieltä löytyy. Pellothan meillä on tosiaan ollut jo vuokralla aikaisemmin, että se ei nyt sinänsä tehnyt mitään isoa muutosta, mutta on se nyt sen verran, että ne on kuitenkin omaa, niin ei tarvi alkaa miettimään sitä, että vuokrasopimukset päättyy ja että uudistetaanko niitä ja semmosia. Se on kuitenkin aika isot hevosmäärät on tällä hetkellä, niin se on vähän turhaa ressaamista sitten niiden kannalta, mutta nyt ei tarvitse ressata. Tietty, kun saa lainat vaan maksettua. Tosiaan tuolta mettää, peltoa. Tää läntti olisi räntsiä. Sen verran sakeita pusikkoa oli tuolla muilla tontin rajoilla, että en lähtenyt kyllä nyt sinne rämpimään, mutta katsotaan jossain toisissa videoissa, jos satutaan kohdalle, niin katsotaan sitten niitä tontin rajoja vielä uudestaan, mutta kiitti kun katsoit videon, ei muuta kuin kanavatilaukseen ja kommenttikenttää toivomuksia, että minkälaisia videoita jatkossa kuvataan. Kiitti, mo!